Jee, ja sit pyörikää vähän ympäri siinä, liikkukaa siinä pienessä pyörissä. Ja vähän sillä lailla, että menette peräkanaa ympäri, ettei itsensä ympäri, vaan menette jonossa ympäri. Jompaan kumpaan suuntaan. Noin, noin. Myykää välillä täällä edessä. Hyvä. Pysykää siellä. Lila, mene sinne lähemmäksi. No niin, sä voit istua silloin, mutta mene sinne tynnyjen keskelle. Siellä on vielä. Eikö oo? Anta olla. Anta olla. Hei, otettiinko me edellisestä vaatteista? Nyt. Selkällä taustalla. Me otettiin.